Makkaralla on kaksi päätä, toinen ja toinen pää. Haukka vaikka 15 kertaa, kaksi päätä jäljelle jää. On nakkimakkara, kun ei muista lapsuuden. Jorkuin lohi, käärme, hirmuinen. Haukka vaikka kuinka monta kertaa, no nyt sillä laulaa taas joku! Sillä makkara. Mutta tämä ei ole reilua peliä nyt, se olisi ollut minun vuoroni. Mistä se oikein kuuluu? Mistäs? Älkää näytelkö viatonta. Pelkkää kieroilua koko homma. No ei tästä ainakaan kukaan ole päässyt. Asia tietysti selvitetään. Päät on päässä, makkara on päätön. Juuri niin kuin lauluni tää.